No niin, tervetuloa takaisin. Arvon herrat, kansalliselle keskustelulle olisi hyväksi, jos te edes yrittäisitte ymmärtää toisianne. Jussi! Miksi minun pitää aloittaa? Siksikö, että keskustelun moderaattorina on juutalainen demari? Stiller on lipposlainen, eikä häntä siten voida laskea oikeaksi demariksi. Sehän meni hienosti. Kuulkaa, nyt otetaan toinen. Voisitteko sanoa, että mitä yhteisiä arvoja, kuulkaa, teidän puolueillanne on? No onhan meidän puolueillamme toki samoja duunariäänestäjiä, jotka vuorovaaleen pomppivat puolueesta toiseen. Minua suoraan sanottuna vituttaa kalastella heidän ääniään. Niin, minuakin. Olen pitkään halunnut siivota puolueeni junteista, jotka vain marisevat, eivätkä keksi ratkaisuja mihinkään. En suosittele. Minä puhdistin oman puolueeni ja kaikki lukutaitoiset lähtivät. En muuten pidä termistä puhdistaa. Se viittaa suihkussa käymiseen.